Maria Ohisalo on kansanedustaja ja entinen sisäministeri, ympäristöministeri sekä vihreiden puheenjohtaja. Mikä on vihreän puolueen rooli politiikassa, kun lähes jokainen puolue ja poliitikko nostaa ympäristön ja luonnon esille keskeisinä arvoinaan? Viherpestäänkö vihreitä? Mitä tarkoitetaan luonnolla? Ja miltä sitä suojellaan? Ovatko ihmiset osa luontoa? Mitkä ovat Ohisalon ajatukset uudesta hallitusohjelmasta? Ja miksi Orpon ohjelmasta asunnottomuuden poistamiseksi puuttuu kunnianhimo? Mut meillä on yleensä aloitetaan sillä, että koska, no, mä ehkä alustan sillä, että mä oon koko elämäni oikeastaan lukenut psykologiaa ja törmäsin ehkä mun äidinkin kautta niin kuin narratiiviterapiaan ja elämän niin kuin narratiiveihin, josta sitten on syntynyt todella iso kiinnostus siihen, että miten ihmiset kertoo niiden omaa elämän tarinaa. Ja mä, tai itse asiassa eka kerta, kun mä edes Matille kerron, että tämä on ollut se, miksi mä oon halunnut aina aloittaa sillä. Se antaa myöskin kivan niin kuin selkärangan keskustelulle. Mutta miten sä olet päätynyt tähän missä olet? Joo, no ensinnäkin kiitos kutsusta mukaan. Ja ehkä niin kuin lyhyesti, niin mä oon kasvanut elämäni Itä-Helsingissä lähiöissä ja niin kuin hyvän lapsuuden, mutta oon myös puhunut julkisuuteen siitä, että mä oon saanut paljon sellaista tukea, mitä hyvinvointivaltio on pystynyt tarjoamaan loistavan koulutuksen ihmisiä, jotka auttaa arjessa tukea. Meillä oli, mun vanhemmat oli päälle parikymppisiä, kun mä synnyin ja on puhunut myös mun isän päihdeongelmasta, joka aiheutti sitten omaan meidän elämään omia haasteita ja sieltä on ihan varmasti syntynyt se halu ymmärtää enemmän niitä ilmiöitä, joita mä kohtasin omassa elämässäni myös niin kuin yhteiskuntatieteellisinä laajempina ilmiöinä kuin vain henkilökohtaisina kokemuksina. Ja sen takia mä oon ensinnäkin päätynyt varmaan lukea sosiaalipolitiikkaa aikanaan valtiotieteelliseen tiedekuntaan Helsingin yliopistolle. Sosiaalipolitiikkahan nyt hyvin lyhyesti kuvaa ehkä sitä tai käsittelee meidän hyvinvointivaltiota, miten me kerätään veroja, miten me rahoitetaan meidän yhteisiä palveluita, sosiaaliturvaetuuksia, millainen merkitys vaikka kansalaisyhteiskunnan aktiivisuudella on ja tietysti yhteiskuntatieteet, monet, mitä nyt sitten sosiologiaa on myöhemmin opiskellut ja siitä sitten tehnyt väitöskirjan, niin nämä nivoutuu tosi vahvasti kaikki toinen toisiinsa, mutta sieltä mä oon ehkä löytänyt niitä mahdollisuuksia selittää niitä oman elämän ilmiöitä yhteiskuntatieteellisinä kysymyksinä ja sitten toisaalta yliopisto-opintojen aikana päädyin vähitellen koko ajan jotenkin enemmän ja enemmän mukaan johonkin järjestötoimintaan. Se oli vihreiden nuorten toimintaa jossain vaiheessa. Sitten tietysti sitä kautta, kun lähti puolueeseen, niin sitten sillä tiellä ollaan jo 15 vuotta varmaan nyt mennyt tässä jo. Mutta sitä ennen muun muassa, kun olin Uppsalassa opiskelemassa yhden vuoden vaihtarina, niin siellä oli tällainen Ruotsin suomalaisten nuorten järjestö, johon silloin lähdin mukaan. Ja varmaan jos miettii kauemmas, niin kai sitä on jossain oppilaskuntatoiminnassakin aikanaan ollut koulussa. Et yhteiskunnallinen vaikuttaminen on kiinnostanut aina. Ja ne kaksi keskeisin syytä on ollut se, että mä oon halunnut puolustaa sitä hyvinvointivaltioa, joka pystyy turvaamaan jokaiselle lapselle mahdollisuuksia niin kuin ehkä unelmoida isosti ja ajatella, että tässä yhteiskunnassa kaikki on mahdollista kenelle tahansa, riippumatta niistä omista taustalähtökohdista. Ja toinen iso kysymys tietysti se, että ei meillä ole tällä pallolla yhtään mitään, jos me ei pidetä huolta meidän luonnosta, ympäristöstä ja toisaalta oteta ilmastokriisiä vakavasti ja tehdä kaikkemme sen eteen. Ja sillä tiellä sitten tietysti vihreät oli se kaikista konkreettisin esimerkki siitä puolueesta, joka tekee täysillä töitä näiden molempien asioiden puolesta. Tämä ehkä lyhyt versio. Kysykää lisää, niin mä osaan ehkä tarkentaa. Jep. No ehkä jos hypätään suoraan vihreistä, no vihreisiin. Sä sanoit, että vihreät oli sellainen niin kuin puolue, joka konkreettisesti oli eniten all in siinä ilmastotyön ja luonnonsuojelun tekemisessä. Entä miten sittenkin sit tänä päivänä, kun jos katsoo vaikka noita viime eduskuntavaaleja, kun lukee puolueiden ohjelmia ja eri kansanedustajien ohjelmia, niin se on vaikeampaa löytää semmoista kansanedustajaa ehdokasta, jolla ei ole siellä luonto jossain vaiheessa ne keskeisenä arvona. Ja se on niin kuin ikään kuin
te olette varmaankin jossain määrin todiste vihreän puolueen ja liikkeen onnistumisesta, että nyt kaikki puhuu siitä ja se on niin kuin valtavirtaa. Mutta miltä sitten näyttää vihreiden rooli semmoisessa suomalaisen politiikan kentällä, jossa tämä niin kuin luontoasia on jo, se ei ole enää se yksin oikeus? Joo, tämä on tosi hyvä kysymys ja tätähän on pohdittu vihreissä jo silloin aikanaan 80-luvulla, 70-80-luvulla, kun liikettä on lähdetty perustamaan ja jotkut on sanonut, että mihin vihreitä, tai että et voi olla, että vihreitä ei sitten enää tarvita, jos kaikki puolueet ottaa nämä asiat tosissaan. Ja mä ajattelen, että moni palvelukin yhteiskunnassa voi olla sellainen, että okei, sitten me ei enää tarvita sitä palvelua, jos ei meillä jotain ongelmaa ole. Mutta sitten kun me katsotaan ihan konkreettisesti niitä poliittisia tekoja, ei vain niitä juhlapuheita, koska voi niin kuin analysoida loputtomia asti puolueiden ohjelmia ja sä et välttämättä aina edes erota, että mikä puolue on kyseessä. Ne on lähentynyt paljon toisiaan, juhlapuheet on lähentynyt toisiaan, mutta sitten katsotaan nyt konkreettisesti vaikka kolmen edellisen hallituskauden työtä ilmastoympäristöpolitiikassa, niin kyllähän niin kuin Sipilän hallituskauden jälkeen Rinteen hallitus, joka aloitti vihreät mukana kolmella ministerillä, isoin määrä ikinä ministereitä, mitä meillä on ollut tähän mennessä. Ensimmäinen ilmastoministeri myös virallisesti perustettiin tämä ympäristöilmastoministerin salkku, niin me panostettiin luonnonsuojeluun yli 100 miljoonaa euroa lisää joka vuosi jokaisen hallitusvuoden aikana sen päälle, mitä nykyään tehdään. Me otettiin aidosti paitsi suomalaisessa politiikassa tosissaan se, että ilmastokriisi laukkaa ja luontokato laukkaa molemmat, mutta me vietiin sitä viestiä myös kansainvälisille kentille. Suomihan toimi EU-puheenjohtajamaana silloin vuonna 2019. Heti kun me aloitettiin, meni ehkä kuukausi ja me oltiin jo vetämässä unionin neuvoston tai ministerineuvoston kokouksia ja siellä vedettiin sitä viestiä eteenpäin, että EUnkin täytyy tavoitella hiilineutraaliutta ja Suomi pystyi puskemaan sen tavoitteen sinne. Ja nyt viimeisen 4 vuoden aikana itse asiassa on tehty tosi paljon askelia sen eteen, että EU-tasollakin vähennetään päästöjä aktiivisesti. Ja nyt me katsotaan tätä uusinta hallitusta. Kokoomuksen, perussuomalaisten, RKP:n, kristillisdemokraattien hallitus, niin itse asiassa omilla toimillaan nyt jo tiedetään, että tulee lisäämään päästöjä ja tulee esimerkiksi leikkaa luonnonsuojelun rahoituksesta kolmanneksen pois. Ajassa, jossa luontokato ja ilmastokriisi on niin kuin akuuteimpia uhkia meille, niin tässä on valtava ero, että mitkä puolueet on hallituksessa, millä pesteillä, niin millaista se politiikka lopulta on. Koska toki me voidaan siis luontokatoankin torjua, niin kuin, ei siihen aina tarvita euroja. Mutta sitten pitäisi olla rohkeutta tehdä sellaista politiikkaa, jossa kun me tiedetään vaikka päästökauppa hyvänä toimivana esimerkkinä siitä, että on rakennettu niin kuin markkinamekanismi sille, että hinnoitellaan päästöt ja sitten niitä rahoja voidaan myös käyttää sieltä johonkin parempaan. Ja ihmiset ohjaa toimintaan tämän mukaisesti. Samankaltaista toimintaa mä itse haluaisin ja on puskemassa sitä eri foorumeilla eteenpäin, että luonnon hyödyntämiselle tulisi aina jonkunlainen hinta vahvemmin. Ja silloin, jos me saataisikin sitten kerättyä vaikka tätä kautta, mitä erilaisimpia verotuksen keinoja, muita, niin kuin tilkitsemään myös niitä aukkoja, joita meillä tällä hetkellä on siinä, että sä voit tuhota luontoa, eikä se aina maksa sulle yhtään mitään. Että miten me ajatellaan maailmassa, jossa lähestulkoon kaikki on hinnoiteltua, niin samaan aikaan luonnolla, mikä on meille niin kuin elintärkeä, ei ole samanlaista arvoa. Ja on paljon puhuttu itse asiassa viime vuosina tällaisesta luontopääoman ottamisesta mukaan politiikkaan, että mä haluan ajatella, että luonnolla on itseisarvo totta kai sellaisenaankin, mutta koska tässä talossa täällä meidän kaksi suurin työkalu on tietysti se budjettivalta ja lainsäädäntövalta, niin silloin meidän on pakko ajatella niitä euroja, mistä niitä tulee, mihin niitä käytetään. Ja mä en osta sitä kritiikkiä, kun aina sanotaan, että kohtahan kaikki ihmisen toiminta on niin hyvää, että niin, niin vähäpäästöistä ja jalanjälki luontoon on niin pieni, että sitten meillä ei ole enää paikkoja, mitä verottaa esimerkiksi. No se ei tule tapahtumaan ainakaan ihan hetkessä. Ihmistoiminnalla on aina jonkunlainen, se jättää aina jonkunlaisen jäljen ympäristöön. Ja silloin mun mielestä koko valtiovarainministeriön keltainen budjettikirja pitäisi rakentaa vihreäksi budjettikirjaksi ja ajatella niin kuin kaikki tämä uudella tavalla. Me voitaisiin kerätä sitä kautta rahaa vaikkapa sitten sosiaalisen hyvinvoinnin edistämiseen. Ja itse asiassa nyt nähdään markkinoilla, että ne toimijat, monet yritykset, jotka on lähtenyt etunojassa tekemään vaikka ympäristön kannalta kestäviä asioita, niin niillä alkaa olla myös maailmanmarkkinaa.
Joo, ja valtiot on tukenut sitä onnistuneesti, että tämä markkina on, on niin kuin vihreät. Kyllä. Markkinat on kasvanut todella paljon. Mitä sitten sanoisit sille, että on kuitenkin aika niin kuin mittavakin määrä ihmisiä, jotka kokee vahvaa epäilystä siitä, että kuinka suuri kriisi on kyseessä ja mitä voi tehdä ja kenen kannattaa tehdä, joka sitten on myöskin niin kuin reflektoitunut tässä nykyisen hallituksen politiikassakin, eikö kuitenkin ole vähintään yhtä tärkeä työ saada tuo porukka vakuuttuneeksi myöskin siitä mission tärkeydestä, miksi ehkä se ei ole ollut niin selkeä juttu kuin mitä ollaan ehkä ajateltu aikaisemmin. Ehdottomasti meidän pitäisi pystyä poliitikkoina tekemään paremmin, puhumaan asioista niin, että ne olisi ymmärrettäviä ihan jokaiselle ja puhumaan siitä, että toisaalta meille sanotaan, että ei saa pelotella nuoria lapsia sillä, että puhutaan ilmastokriisistä, luontokadosta. Toisaalta mä oon tutkija taustaltani ja haluan aina pohjata poliittisen päätöksenteon mahdollisimman hyvin faktoihin, kaikkea siihen tietoon, mitä meillä on taustalla. Niin kyllähän tutkijoiden viesti on jatkuvasti entistä yksiselitteisempi ja vahvempi siitä, että meidän pitää toimia nopeasti. Mutta sitten miten kääntää se ihmisten arkeen soveltuvaksi, jos se viesti ensimmäisenä ihmisille tai se mielikuva on se, että minä vain ja ainoastaan joudun luopumaan asioista. Mutta sitten mä oon miettinyt paljon tätä, että entä jos me puhuttaisikin siitä, että mitäs jos me luovuttaisiin niistä vaateröykkiöistä, mitä monet meistä kehittyvistä maista, niin kuin me dumpataan meidän tekstiilejä ja niitä heivataan johonkin Atacama-aavikolle ja siellä niin kuin ne tulee olemaan ikuisesti siellä. Oltaisiko me ehkä kuitenkin, eikö me voitaisiin olla ihan onnellisia, jos niitä ei olisi niitä vuoria siellä? Voitaisiko me olla ihan onnellisia, jos meidän liikenteessä vaikka päästöt olisi vähäisempiä? Meidän ilmanlaatu olisi parempi? Voitaisiko me olla onnellisempia, jos meillä säilyisi enemmän luontoa ympärillä? Mä ajattelen, että monessa kohdassa me oltaisiin varmasti onnellisempia kuin tällä hetkellä. Mutta sitten se siirtymä, miten tehdä se, että jokaisella ihmisellä ei ole vielä varaa sähköautoon, niin silloin se on meidän poliitikkojen tehtävä. Meidän pitää muuttaa tämä järjestelmä sellaiseksi, että aina ihmisellä, kuluttajalla on se mahdollisuus valita se kestävämpi tuote tai kestävämpi tapa elää, liikkua. Oli se lämmitystapa tai oli se liikkumismuoto. Ja nythän meidän politiikka ei ohjaa siihen. Että toisaalta niin kuin päästökauppa on onnistuttu tekemään, mutta sitten katsotaan vaikka meidän, mitä tapahtuu niin kuin ruoantuotannon puolella. Jos ihminen haluaisi syödä terveellisesti ja niin kuin myös ympäristön kannalta kestävästi, niin ei meidän politiikkatoimet, ei ne tuet, mitä me ohjataan, niitä ei ohjata vaikka kasvisruoantuotantoon niin vahvasti kuin sitten tietyille muille sektoreille. Ja silloin sillä on vaikutuksensa ympäristölle ja ihmisten monella ei ole mahdollisuuksia valita. Et ei sen pitäisi olla kiinni yksilön mahdollisuudesta valita, vaan poliitikon pitäisi tehdä se valinta niin helpoksi. No nythän sitten, mitä hallitus tässä tekee, monelle puolueelle oli siis aidosti iso kysymys ihan niin kuin totta kai arjen kustannukset viime vaaleissa. Et viime vuosina ollaan menty aivan jäätävien kriisien uhkien läpi, jossa niin kuin paitsi koronakriisi, koko Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan, siitä toisaalta seurannut energiakriisi, mutta joka on ollut pidemmän aikaa jo päällä. Inflaatio, edelleen kuluttajahintojen nousu ja nyt tämä talouden taantuma tässä kohtaa, niin nämä ongelmathan on edelleen niin kuin käynnissä. Ne ei ole hävinnyt mihinkään. Sen takia me viime kaudella pyrittiin nimenomaan tukea ihmisten toimeentuloa. Me annettiin erilaisia tukia energialaskuihin, pienituloisten lapsiperheiden toimeentuloetuuksia parannettiin erityisesti tälle vuodelle. Mutta kuten sanottu, tämä ei ole hävinnyt mihinkään kaikki tämä ongelmien vyyhti. Ja nyt kysymys onkin sitten se, että mitä tämä nykyinen hallitus tekee. Sehän ei jatka sitä politiikkaa, vaan se tulee ottaa ne tuet pois monilta, jotka on tosi vaikeassa asemassa jo nyt. Ja kun me katsotaan niitä päätöksiä, 12 700 lasta tulee päätymään köyhyyteen näiden leikkausten seurauksena. Plus sitten vielä tämä niin kuin mylläävä
kuluttajahintojen nousu tässä vierellä, koko tämä kaikki inflaation vaikutukset, mitä toivotaan tietysti, että niin kuin se hidastuu vähitellen, mutta talouden taantuma ei sinänsä ole hävinnyt tästä vielä mihinkään. Vaikka koko rakennusalan kriisi, mikä on nyt päällä, se ei tule helpottumaan sillä, että itse asiassa nyt hallitus on päättänyt, että jopa valtion tukemaa asuntotuotantoa lähdetään vetämään alaspäin. Kun nimenomaan tällaisessa taantumavaiheessa valtion pitäisi pitää niitä pyöriä pyörimässä. Nyt me nähdään konkurssiaaltoja raksapuolella ja ne niin kuin hieman himmasi joissain pahimmissa päätöksissään, mutta silti niiden näköpiirissä on se, että tätä ARA-tuotantoa tullaan ajamaan alas. Ja se tulee näkymään kyllä sitten paitsi tässä isossa markkinakokonaisuudessa, niin myös siellä pienitulosten ihmisten toimeentulossa ja elämässä. Niin on tässä aika huolestuttavat hetket käsillä. Ja ehkä nyt vielä siihen niin kuin pitkä kaari, mutta kun sanoit, että miten saada ihmiset mukaan tähän kaikkeen, niin ensinnäkin mä sanon, että narratiivi, sä puhuit narratiivista, niin silloin väliin, mitä me puhutaan, että toisaalta pitää kertoa ne totuudet ja faktat siitä, miten tutkijatkin nämä asiat näkee. Että kyllä ilmasto kuumenee, se ei ole vain ilmaston lämpeneminen, se on ilmaston kuumenemista, mitä on tapahtumassa. Ja 1,5-2 asteen lämpeneminen tulee tarkoittaa jo valtavia muutoksia meidän globaalille tälle koko pallolle. Ja meidän ihmisten elämässä voi olla, että näkyy kuumuusjaksot entistä vahvempina, tulvat, rankkasateet, erilaiset sään ääriilmiöt. Ne tulee näkymään kaikkien arjessa ja mä uskon, että yhä useampi suomalainenkin ymmärtää, että me ei voida vaan sulkea silmiä näiltä asioilta. Meidän on hyvä yhteiskuntana olla varautunut siihen, että meidän pitää sekä hillitä ilmastonmuutosta, että sitten myös torjua niitä vaikutuksia, joita se tuottaa meidän arkeen. Ehkä mä niin kuin ajattelen, että poliitikoilta pitäisi pystyä peräänkuuluttamaan vastuuta siinä, että jos sä ikuisesti vaan sanot, että kaikki jatkuu niin kuin aina ennenkin, niin sitten jossain vaiheessa tulee se kohta, jossa nyt mä otan pari esimerkkiä, vaikka turvetuotanto tai vaikka turkistarhaus. Itse asiassa suomalaisista iso osa olisi valmiita lopettamaan turkistarhauksen Suomessa. Tästä on tosi monia selvityksiä ja ala on niin kuin jatkuvasti pienenemään päin. Meihän pitäisi nyt tukea niitä ihmisiä siellä tarhoilla, että ne pystyisi siirtymään eteenpäin siitä. Ja että tämä niinku aivan niinku käsittämättömän julma tapa tarhata eläimiä loppuisi mahdollisimman pian, mutta että ne ihmiset myös pääsisi siitä niinku jotenkin eteenpäin. Että jos me vaan sanotaan, että kyllä tämä vielä jatkuu, laitetaan vielä tukia sinne ja kaikkea muuta boostataan, mutta entäs jos markkina häviää? Eihän valtio voi myöskään, että jos ajatellaan, että on niin kuin jonkunlainen ajatus markkinataloudesta, niin tämähän on kaukana niin kuin siitä, että me valtiona vaan sit pidetään ikuisesti yllä nyt jotain toimintaa. Just näin. Tai sitten turvetuotanto päästökaupan kautta on jo lähtenyt ajautumaan alaspäin ja varmasti niin kuin, siellä on niin kuin edunvalvontasektori myös pitkään vain uskotellut, että tämä tulee ikuisesti jatkumaan. On selvää, että sillä on oma roolinsa meidän huoltovarmuuden näkökulmasta ja näitä niin kuin varastoja on pidettykin yllä huoltovarmuusnäkökulmasta. Mutta kyllähän meidän pitää pystyä rakentamaan meidän yhteiskunta niin kuin polttoon perustumattomiin teknologioihin pohjautuvaksi mahdollisimman nopeasti. Et se on paitsi niin kuin aidosti se on energia-, ilmasto-, ympäristökysymys, niin se on myös turvallisuuspolitiikkaa, mitä enenevissä määrin, varsinkin mitä tulee niin kuin fossiiliseen polttoaineeseen, fossiilisiin energialähteisiin, niin mitä nopeammin, sitä turvallisempaa myös. Ja tämä voisi sitten mennä tosi paljon laajemmaksi tämä keskustelu siitä, että mitä paitsi Suomi tekee, niin mitä myös Euroopan unionin pitäisi tehdä ja tekee tällä hetkellä. Et nyt ollaan tehty tätä vihreätä Green Dealia, vihreää siirtymää hyvin aktiivisesti viimeiset 4 vuotta, mutta olisi meidän pitänyt tehdä tätä viimeiset 40 vuotta. Että me ei oltaisi oltu jumissa venäläisessä energiassa, mitä nyt nähdään monista isoista jäsenvaltioista, miten niin kuin vaikeissa tilanteissa ne on ollut. Ja EUhan on hävinnyt tässä kamppailun ihan tosi niin kuin 100-0. Mietitään jotain kriittisiä teknologioita tällä hetkellä. Kiina hallinnoi 44-37 kriittistä teknologiaa maailmanmarkkinoilla. Oli kyse vaikka vetyteknologioista, tekoälystä. USA on siellä ehkä joitain hallinnoimassa. Ei välttämättä niin, että Kiinalla olisi aina parhaat ne teknologiat, mutta niillä on eniten siellä markkinoilla tarjota. Sitten EUta ei näy näissä listoissa. me ollaan niin hävitty nyt jo tosi isosti. Ja nyt jos me vielä, että mä ajattelen itse niin, että
suurvaltojen ajatushan on niin kuin pitää EU mahdollisimman pienenä, mahdollisimman heikkona, mahdollisimman riippuvaisena niistä kiinalaisista teknologioista, fossiilidiktaattorien energiasta ja se on niin kuin monien etu, että EU on vaikka hirveän hajanainen. Mutta tämä meni nyt kauas tästä itse kysymyksestä, mutta kun kaikki liittyy kaikkeen, tämä on ehkä myös mun taustasta kertoo jotain, että kun on yhteiskuntatieteilijä, niin sitten myös omassa päässä aina linkittää asioita toinen toisiinsa ja eihän mikään politiikassa ole ikinä irrallista. No vaikka me mentiin kauas, niin se mitä tällainen jatkuva asia, mitä huomaa ehkä suomalaisessa yhteiskunnallisessa keskustelussa on se, että sanojen merkitykset alkaa ihmisille olemaan epäselvempiä. Ihmiset, jos keskustellaan, kun me tässä nyt niin kuin vihreiden ja vihreälle politiikalle luonto on se asia, mikä on niin kuin siellä perustana kaikelle. Ja sä puhuit juuri esimerkiksi luonnon itseisarvosta. Niin entä sitten, kun puhutaan luonnonsuojelusta ja ilmastyöstä ja tämmöisestä, silloin siinä on aina ikään kuin on se oletus, että ihmiset tekee jotain, joka on luonnolle haitallista ja meidän pitää joko vähentää sitä tai tehdä enemmän asioita, jotka on luonnolle hyödyllisiä. Ja sitten kun argumentoidaan, että miksi sitä pitäisi tehdä, no tämä on ehkä vähän kärjistetysti laitettu, mutta vaikka sitten on tullut melkein meemi siitä, että vihreät jotkin vaalivideot on sellaisia, että ehdokas kävelee semmoisessa hoidetussa metsässä, missä sä näet ne 500 metrin päähän, kun puiden väleillä on aina 2 metriä tilaa ja kävelee siellä kaupunkivaatteissa, niin sitä niin kuin luonnon hyötyjä argumentoidaan sen kautta, että mitä se voi tarjota meille ihmisinä. Niin mikä sitten tuossa kuvassa on se ikään kuin luonnon itseisarvo? Joo, ensinnäkin hyvä sellaista stereotypia, johon myös itse törmään tosi usein ja varmasti meidän, niin kuin olen itsekin videoilla liikuskellut luonnossa ja niitä on kuvattu, mutta se ei sinänsä poikkea siitä, mitä mä teen myös niin kuin omassa elämässäni, että luonto on mulle lapsuudesta lähtien ollut todella tärkeä. Mä oon asunut Itä-Helsingin lähiöissä, mutta toisaalta luonto on aina ollut siinä vieressä. Se on aina ollut se paikka, mihin mä oon lähtenyt vetää maastolenkkiä, pyöräilee, mitä ikinä tai nyt sitten lapsen kanssa käydään paljon ulkoilemassa ja näin. Ja et ei mulla niinku kaupunkilaislapsena mulla ei ollut sellaista yhtä mökkipaikkaa, mihin aina mennä ja niin kuin tosi monilla muilla on ollut, niin sitten taas mulle ehkä se lähiluonto oli sen takia niin merkityksellinen. Mutta mikä on niin kuin luonnon itseisarvo, niin kuin sanoin aiemmin, niin totta kai luonto sellaisenaan kaikella sillä, mitä tällä pallolla on, niin on arvonsa ja jokainen laji itsessään silloin tärkeä paikka. Ja kun me puhutaan nyt, musta on hauskaa, kun vaikka startup-skenessä on otettu nämä ekosysteemit niin kuin yhdeksi termiksi, no sehän tulee tietysti siitä, mitä luonnossa tapahtuu, millaisia ekosysteemejä meillä on. Ja nyt me ollaan aidosti niin kuin sen äärellä, että tietyllä tavalla ekosysteemit voi lähteä jopa niin kuin romahtamaan, jos osa lajeista häviää matkan varrelta pois. Me ei niin kuin, että kun me katsotaan tuosta nyt ulos, niin mullehan tulee paljon sellaisia palautteita, että kyllä minun metsäni näyttää ihan samalta kuin aina ennenkin ja ei ole mitään ongelmaa, mutta sitten taas kerran kun kuunnellaan sitä tutkijoiden viestiä, niin se on se, että meiltä häviää lajeja. Kovaa vauhtia ja ilmaston kuumeneminen vaikuttaa myös tähän, nämä linkittyy hyvin vahvasti toinen toisiinsa. Niin silloin jotenkin politiikastakin aina välillä pitäisi muistaa pysähtyä sen äärelle, että me nähtäisiin luonnossa jokaisen lajin arvo tärkeänä ja mitä me tehdään sitten politiikassa sille, niin se tarkoittaa tietysti sitä lainsäädäntöä. Viime kaudella uudistettiin luonnonsuojelulainsäädäntöä ensimmäistä kertaa, tai niin kuin itse asiassa niin kuin toista kertaa tosi pitkään aikaan massiivista lakia saatiin muutettua. Panostettiin ne rahat sinne luonnonsuojelupuolelle uudella tavalla, uudella tasolla vaikka tehtiin sitten näitä ilmastotoimia, itse asiassa maailman mittakaavassa Suomen ilmastopolitiikkaa pidettiin myös niin kuin yhtenä kunnianhimoisimmista, mikä on varmasti auttanut myös niin kuin montaa meidän, sanotaan nyt vaikka teollisuuden sektoria ja montaa muita, mutta okei, mä menen koko ajan johonkin välinearvon puolelle, mä huomaan, koska sitä on niin helposti politiikassa koko ajan kiinni niissä konkreettisissa toimissa, mitä pitää tehdä, minne pitää laittaa rahaa, millaista sääntelyä pitää tehdä, jotta se luonto sitten säilyisi, jotta se itseisarvo siellä niin kuin voisi olla ja elää. En mä tiedä, pystyisikö mä vastaa sun hyvään kysymykseen. Niin ja se on myöskin monimutkaista, koska me siinä samalla keskustellaan meidän tavallaan ihmisten paikasta luonnossa. Ja vaikka, että mikä ihmisen vaikutus muuhun luontoon on
suhteessa ok tai suhteessa ei ok. Mm. Sitten vaikka jos miettii, jos katsoo vaikka luontoa, poistaa ihmisen luonnosta, niin jokainen luontokappale siellä jatkuvasti taistelee omasta niin kuin alueestaan ja siitä, että puu voi kasvaa suuremmaksi ja on valmis, jos se tarkoittaa sitä, niin se puu on ihan, sitä ei haittaa se, että ne kaikki muut puut siinä vierellä kuolee, kun ne ei saa tarpeeksi auringonvaloa. Niin sitten se, että niin mikä on, kun ihmiskunnalla ihmisillä on niin tavallaan ennennäkemätön kyky muovata luontoa, niin mikä on kohtuullinen tapa käyttää sitä ja mihin se kohdistetaan, kun once again vaikuttaa välillä siltä, että kun puhutaan luonnosta, niin ihmisille ja keskustelukumppaneille ei ole kaikille selkeää, että mitä ihmiset sille luonnolla oikein tarkoittaa. Toi onkin siis sekä luonnon että ympäristön kohdalla, niin yksi niistä keskeisimmistä ongelmista ainakin siinä, mitä mä sen näen, että jos sitä määritelmää lähtee rakentamaan, niin molemmissa se todella, todella nopeasti ja helposti kääntyisi niin kuin kaikkeen, ihan kaikkeen. Mm. Ja me ihmisetkin ollaan täysin erottamattomissa tästä luonnosta ja ympäristöstä myös, mikä sitten tekee siitä hirmu vaikeaa siitä keskustelusta ja se alkaa saada todella hassuja alavireitä tuossa kontekstissa monille. Että heistä alkaa kuulostaa siltä, että vaikka tämä on ihmisvastaista vaikka, mikä ei ole välttämättä kovin hedelmällinen tapa, varsinkaan kun jos me lähdetään pohtimaan, että tämä on nyt mun oma näkemys tästä, ja tämä ei ole yhtään poliittinen, koska tämä on täysin hyödytön poliitikon pragmaattisille aivoille, mutta muhun Baruch Spinozan määritelmä oikeastaan Jumalasta, niin iski tosi kovaa. Ja se oli se, että Jumala on luonto. Luonto on kaikki. Luonto on kaikki, joka elää ja liikkuu ja kasvaa ja taistelee. Se on se voima, joka tässä meidän niin kuin ympärillä meissä on. Ja me ei voida sitä hallita. Se hallitsee meitä. Ja luonto ei välitä meistä pätkääkään. Luonto on omnipotentti. Ja toi on sinänsähän totta, että jos me vaikka tänä päivänä hävittäisiin ja vaikka tulisikin joku semmoinen sukupuuttoaalto, joka sitten tekisi meidän elämän mahdottomaksi, niin ajan kanssa sieltä sitten muut lajit nousisi ja sitten syntyisi uusi ekosysteemi. Niin se on pakosti ihmiskeskeinen tämä tapa nähdä tämä elintaistelu tai vihreä siirtymä tai ilmastokriisi. Se on kriisi oikeastaan vain meille, että muille eläimille elämä on aika rankkaa joka tapauksessa, kun olisi ihan mistä syystä tahansa. Niin toi on ehkä semmoinen, mitä mä palauttaisin tämän mun pohdinnan takaisin niin kuin realiteetteihin. Hei, ja sori käskeytyksestä. Meille ei kukaan kerro kelle tai mistä saa ja ei saa puhua, vaan me uskomme siltojen rakentamiseen antamalla reilu mahdollisuus erilaisille ihmisille ja ajatuksille. Tämä ei tee meistä järin houkuttelevaa tai turvallista yhteistyökumppania, mutta kun joku päättää uskoa meihin, me halutaan, että se luottamus palkitaan. Havu on suomalainen perheyritys, joka myy uusiutuvasta luonnonmateriaalista, eli puusta, tehtyjä Suomessa suunniteltuja tuotteita. Koodilla HK15 saat kaikista havun kelloista, korvakoruista ja ruseteista 15% alennuksen sekä aina ilmaisen toimituksen, ja tuet samalla omaehtoista suomalaista journalismia. Käy tsekkaamassa mallistoa osoitteessa www.havuwatches.com ja hyödynnä 15% alennus koodilla HK15. Niin, musta sä oot hyvin sen äärellä, että niin kuin mä aiemmin sanoin, että jokaista lajia tarvitaan, no missä määrin tarvitaan, se on hyvä kysymys, mutta sitten myös se, että ihminen on laji muiden joukossa, että me ollaan eläimiä siinä, missä muutkin, ja tämähän on niin kuin kova heitto, kun mä joskus laitoin tänne, että luinpa hienon kirjan niin kuin eläinten oikeuksista ja siitä, miten mekin olemme laji muiden joukossa, Elisa Aaltolan kirja, muuten suosittelen, esseitä eläimistä, todella hyvä, niin sitten ihmiset tuli ihan silleen, että älä nyt tollasta, että kyllä ihminen on ihminen ja eläimet on eläimiä ja näin, että me ollaan niin kuin irtauduttu meidän ajattelussakin niin kauas siitä, että mikä tämä ekosysteemi on ja mikä meidän paikka tässä on. Ja on selvää, että ihminen on niin kuin
Tästähän on eri selittäviä teorioita, mutta tietysti puhuttu paljon siitä, että maanviljelyksen keksimisen kautta vähitellen niin kuin ihminen on alkanut sit ottaa tietysti paljon tilaa pallolla, alkanut allistaa muita eläimiä omaan niin kuin hyötykäyttöönsä ja kyllähän sille niin kuin viittasit omnipotenttiin, niin välillä tuntuu, että ihminen on ajatuksessaan omnipotentti silleen, että me voidaan tehdä niin kuin ihan mitä vaan tällä pallolla. Ja sitten me unohdetaan, että me ollaan aivan täysin riippuvaisia puhtaasta vedestä, puhtaasta maaperästä ja hyvin elinvoimaisesta maaperästä ja niistä vaikka muista lajeista, jotka tekee meidänkin eteen koko ajan töitä. Pölyttäjät pölyttää niitä kasveja, joista aikanaan me saadaan ruokaa ja me unohdetaan tällaisetkin asiat. Et me tiedetään, että jossain Kiinassa joudutaan pölyttämään käsineen joitain kasveja, mikä on siis aivan käsittämätön dystooppinen kuva jostain tulevaisuudesta. Mutta sitten on alettu puhua myös tällaisista niinku ekosysteemipalveluista, jossa nyt mennään taas totta kai niinku tämän hyötynäkökulman kautta, mutta että entäs jos me nähtäisiin myös tätä kautta sit sitä arvoa, että ne on aidosti palveluita. Puhdas vesi on palvelu, joka meille jatkuvasti niin kuin tulee luonnosta. Totta kai nyt sitten ihminen on rakentanut sinne väliin veden puhdistamoa ja muuta montaa, mutta et me vähän ollaan erkaannuttu liian kauas kaikessa meidän ajattelussa luonnosta. Ehkä jos sitten koitetaan koskea johonkin konkreettisempaan. Sä mainitsitkin jo tässä uuden hallituksen ohjelmasta siitä, että vähennetään tätä ARA-asuntojen tuotantoa ja sä kirjoititkin siitä kolumnin tai mielipidekirjoituksen, kuten blogitekstin vähintäänkin tästä siitä kuvaillen, että tämä Orpon hallituksen ohjelma kodittomuuden vähentämiseksi, siitä puuttuu kunnianhimoa. Niin haluaisitko avata sitä vähän ja kertoa lisää sun näkemyksestä siitä? Joo, mä oon tosiaan aikanaan opiskellut sosiaalipolitiikkaa, sittemmin sosiologiaa ja mä oon jotenkin koko mun niin kuin tutkijatyöuran aikana kuljettanut, asunnottomuus on aina jotenkin kulkenut siinä mukana tosi vahvasti ja myös sit politiikan kautta mä olin ympäristö- ja ilmastoministerinä myös asuntoministeri sen vuoden verran ja siinä nimenomaan asunnottomuustyö oli myös mun alla suoraan. Meidän tavoitteena viime hallituskaudella oli asunnottomuuden poistaminen Suomesta täysin. Suomi olisi maailman ensimmäinen maa, joka pystyy sanoa, että meillä ei ole muuten asunnottomuutta. Ja sitten kun katsoo maailman metropoleja, niin sehän on niin kuin aivan uskomaton, se tuntuu niin kuin utooppiselta kuvalta, mutta me puhutaan itse asiassa tällä hetkellä tilastoissa joistain tuhansista ihmisistä. Me oltiin melkein saavuttamassa se jo niin, vuosia sitten. Me ollaan menossa niin kuin koko ajan alaspäin asunnottomien määrässä, mutta sitten meillä on niin kuin huolestuttavia kehityskulkuja, vaikkapa nyt sitten nuorten päihteiden käyttö, joka johtaa monissa tapauksissa myös siihen, että asunto menee ja sitten ne kierteet on tosi syviä. Ja nythän on tällä hetkellä onnettomuustutkimuskeskus jopa tekee selvitystä nuorten huumekuolemista, mikä on siis todella tärkeä tutkimus. Se on tulossa ensi vuonna ulos. Odotan sitä tosi paljon. Et kertoo siitä, että mitä meidän nykypolitiikka tuottaa aidosti kuolleita nuoria enemmän kuin missään muussa eurooppalaisessa valtiossa suhteellisesti. Mutta että asunnottomuus linkittyy tänne hyvin vahvasti. Meillä oli viime hallituskaudella myös parlamentaarinen työ, eli siellä oli hallitus-oppositiopuolueet yhdessä, tehtiin täällä asuntopoliittinen selonteko ja sielläkin linjattiin, että poistetaan kaikki asunnottomuus. No sitten kun lähdettiin lukemaan hallitusohjelmaa nyt tätä uutta, niin kävi ilmi, että siellä lukee, että poistetaan pitkäaikaisasunnottomuus. Ja sehän tarkoittaa sitä, että ihminen on ollut pidemmän aikaa tai useampaan otteeseen asunnottomana ja näitä ihmisiä on kyllä satoja, mutta se ei ole enää sama joukko kuin kaikki asunnottomuus. Eli siis hallitus pienensi tämän tavoitteen. Sen lisäksi mun läpiviemä lakiesitys siitä, kuinka asumisneuvontaa jalkautetaan entistä enemmän, tuodaan sinne rahaa. Eli siis asumisneuvonnan pointtina se, että kun ihminen sitten vihdoin pääsee sieltä kadulta siihen omaan asuntoon, niin siihen tarvitaan myös tukea ja neuvontaa, että se asunto pysyisi, koska se ei ole sitten itsestään selvää, että ihmiset osaa maksaa vuokrat, että osataan asua, millaista niin kuin elämää eletään naapurien kanssa, kaikki tämä. Niin asumisneuvonnan rahat tullaan nyt ainakin puolittamaan, leikataan sieltä pois rahoja. Kohtuin tässä asuntotuotantoa, niin kuin sanoin, lähdetään ajamaan alaspäin. Ja ylipäätään se, että jos tästä tavoitteesta nyt laistetaan, niin miten meidän tämä niin kuin pitkään jatkunut, hyvin onnistunut politiikka sitten tulee onnistumaan. Tässä on taustalla siis tosi onnistunut malli, tällainen asunto ensin -politiikka. Ja tämä on niin kuin maailman mittakaavassa, kun mä tiedän aiemmasta duunista Y-säätiöstä,
jossa nimenomaan poistetaan asunnottomuutta, tarjotaan kohtuuhintaisia vuokra-asuntoja pienituloisille, niin siellä Y-säätiön ihmiset kävi paljon maailmalla puhumassa ja meitä tultiin tapaamaan maailmalta myös kysymään, että miten te olette onnistunut tässä näin hyvin tässä asunnottomuustyössä, että miten se trendi voi olla tällainen, kun kaikkialla muualla maailmassa on just toiseen suuntaan. Niin asunto ensin mallin ideahan on siis nimensä mukaisesti se, että kun ihminen on kadulla, tarjota ensimmäisenä asunto. Niitä on erilaisia muotoja toki, että joissain on enemmän palveluja, tukea siinä mukana, jotta se asuminen lähtisi toimimaan ja jossain vaiheessa saat sitten ilman palveluita ja pystyt asumaan itsenäisesti omaa elämää ja sen oman oven takana, sulla on oma avain. Mutta monelle se, jos tulee kadulta suoraan, niin sellaisen elämän eläminen on tosi vaikeaa alkuun. Nyt jos tästä asunto ensin periaatteesta jotenkin lähdetään laistamaan, niin se voi pahimmillaan kääntää tämän meidän trendin, hyvän trendin. Ja sitten toisaalta, kun nämä leikkaukset nyt tulee, meillä on ihan tutkittua tietoa, paitsi sosiaali- ja terveysministeriö näyttää, että 25-30% tulee kasvamaan toimeentulotuen käyttäjien määrä näistä leikkauksista johtuen, mitä hallitus nyt tänne on tuonut. Ja toimeentulotukihan on se kaikista viimesijaisin sosiaaliturvan muoto, jolle kun päätyy, niin sitten ei kyllä saa olla niin kuin oikein mitään tuloja mihinkään suuntaan, ja sulle ei saa olla tilillä yhtään mitään. Ja niin kuin se on sellainen niin kuin jumi, josta sitten on tosi vaikea päästä irti. Eli köyhyys tulee lisääntymään samaan aikaan viedä tätä asunnottomuustyötä eri suuntaan, niin tässä on nyt iso huoli kyllä ja tätä nostetaan. Samaan aikaan tämä inflaatio on tarkoittanut myös sitä, että kaikki asuntoyhtiöiden kustannukset on noussut niin, että vaikka Helsingin kaupungin asunnot, Heka on nyt niin kuin joutuu tekemään vuokrankorotuksia. Me tietysti poliitikkoina yritetään vielä katsoa, mitä sille voi tehdä, mutta iso kysymys on se, mitä tämä talo tekee, mitä hallitus esittää, mitä hallitus tekee, että miten korkotukimalleja ja muita voitaisiin kehittää niin, että tässä maailmanajassa, niin kuin sanoin, että asuntotuotanto pysyisi edelleen pyörimässä ja ihmisille niitä asuntoja tulisi riittävästi, niin tässä on oppositiolla tekemistä. Mutta oli tavoitteena poistaa asunnottomuus kokonaan johonkin tiettyyn vuoteen mennessä. Tämän 4-vuotiskauden aikana. Ja nyt käytiin ehkä, ainakin kävit läpi niitä asioita, mitä tämä nykyinen hallitus on nyt tästä nykytilanteesta, mistä ollaan leikkaamassa pois. Mutta toi on kuitenkin sen verran kunnianhimoinen tavoite, niin millä keinoilla tuohon oltaisiin päästy? Joo, me itse asiassa teetettiin tästä tällainen selvityshenkilön raportti sitten mun niin kuin ympäristöministerikauden loppupuolella. Juha Kaakinen, tällainen asunnottomuustyön grand old man, niin kuin, joka nyt on eläköitynyt, mutta hän on tehnyt siis koko sen ajan, kun Suomessa asunnottomuusluku on saatu laskettua, niin duunia tällä kentällä ja hän tuntee tämän todella hyvin. Tästä on julkaistu sellainen Kotiin-niminen raportti ja siellä totta kai hän nostaa niin kuin näitä, mitä sanoin tässä, kohtuuhintainen asuntotuotanto yhtenä, asumisneuvonnat. Sitten siellä hyvinvointialueilla ihan konkreettisesti rahaa siihen, että sitä työtä pystytään tekemään myös yhteistyössä muiden, niin kuin, ei vain asunto- ja asumisasioiden asiantuntijoiden kanssa, vaan myös sosiaali- ja terveystoimen ihmiset, jotka vaikkapa sanotaan sosiaalityössä näkee, että nyt on tällainen asunnottomuusriski tai tilanne. Miten vaikka nuoret, jotka on riskissä joutua asunnottomuuteen, saadaanko me kouluista jonkunlaista indikaatio siitä, että onko nuori vaikka joutunut kodistaan ulos ja mitä kaikkea. Niin että tämän yhteistyön pitää toimia tosi hyvin. Mutta tähän on niin kuin konkreettisia keinoja ja sitten toisaalta tarvitaan konkreettisia euroja. Ja hyvinvointialueille, nyt mehän puhutaan ihan valtavasta palvelutarpeen kasvusta. Suomi ikääntyy ja nämä hyvinvointialueet on nyt vasta niin kuin mallina aloittanut ja nyt ehkä konkretisoituu se, miten sitä rahaa niin kuin aidosti on ollut liian vähän tosi pitkään. Mutta että tullaan tässä tukemaan hallitusta kaikessa, mitä haluavat tehdä tällä puolella. Tere Sammalahti esitti tästä hyvinvointialue- ja sote-uudistuksesta seuraavan kritiikin. Alustin sillä, että aluksi oliko se 309 kuntaa, jotka kaikki hoiti enemmän tai vähemmän soten, kuten halusi. Sitten nyt on 21 aluetta, jotka kaikki hoitaa soten enemmän tai vähemmän, kuten haluaa, ja käyttää siihen, heille kuluu siellä vielä enemmän rahaa kuin näillä kunnilla. Ja sitten näillä eri sote-alueilla, kun katsoo, niin käytetään tämmöistä organisaatiohimmeli-nimitystä, kun katsotaan niitä johtoportaita, jossa oliko teidän laskujen mukaan 7 vai kuinka monta porrasta ennen kuin päästiin sinne niin kuin suorittavaan tasoon. Niin
eittämättä niin kuin pakosti tulee sellainen ajatus, että kun on tällainen iso johtorakenne ja sitten se kerrotaan 21 ja sitten tarkastellaan sitä mahdollisuutta, että me ollaan Suomena 5,5 miljoonan ihmisen maa, niin miksi tätä ei vaan voisi hoitaa joku yksi ministeriö tai ministeriön alainen virasto kaikille alueille? Niin mitä sä tohon kritiikkiin vastaisit? Niin no aiemminhan ne organisaatiot oli ne monet sadat. Mm-hmm. Että se pointtihan nimenomaan tässä uudistuksessa oli se, että tuodaan niin kuin rakenteet yhteen enemmän. Sen ei tarvitse tarkoittaa sitä, että se oma terveyskeskus fyysisesti lähtee sieltä omalta alueelta. Mutta se voi olla, että sitä terveyskeskusta johdetaankin jostain niin kuin laajemmalta hyvinvointialueelta jostain kauempaa. Ja nimenomaan lähipalveluista on niin kuin monin paikoin pula ja pitäisi pyrkii siihen, että ihmiset pääsisi aina mahdollisimman nopeasti, mahdollisimman matalalla kynnyksellä sinne palvelun piiriin. Mutta mä niin kuin allekirjoitan osan siitä kritiikistä, että miten meillä vaikka niin kuin näiden alueiden sit johtotehtävien niin kuin palkkaluokkeja ja muita on kritisoitu varmaan ihan aiheesta, että toki ehkä sitten jos me ajatellaan niin kuin yritysmaailmassa, tämä on aina tämä johtajien palkitseminen iso kysymys, että saadaanko me toimitusjohtajia valtionyhtiöihin, jos niille ei makseta tarpeeksi, saadaanko me oikeasti sellaisia tyyppejä, joilla on kunnon kokemusta siitä. Meillähän on vaikka Helsingissä ollut jo itse asiassa aika isoja rekryongelmia isoimpiin johtotehtäviin ja jostain se kertoo, että ne vastuut on niin suuria, ja sitten toisaalta ehkä palkat ei ole kilpailukykyisiä vaikka yksityiselle puolelle, että sitten ei lähdetä niihin hommiin. No nyt ei ole ymmärtääkseni ollut ongelmaa saada täytettyä näitä hyvinvointialueiden pestejä, mutta kyllä mä ymmärrän, että kansalaisten näkökulmasta se näyttää niin kuin turhalta byrokratialta, jossa on liian monta porrasta. Ja aina totta kai, jos pystytään liinaamaan, jos pystytään niin kuin karsimaan sellaisia turhia rakenteita, mitkä hidastaa sit myös asioiden toimivuutta, niin totta kai kannattaa tehdä. Mutta kyllähän tämä on nyt niinku ensiaskel siihen, että vähennettiin byrokratiaa sieltä aikaisemmasta. Voi olla, että mä oon tässä oikeasti vaan suoraan väärässä, koska tämä on argumentti, kun mä kuulin. Mutta enkä nyt edes muista, että mistä. Mutta ajatus siitä, että nämä vaikka keskitettiin tätä hallintoa isommille sitten alueille, niin ne hallintokulut joko pysy samana tai jopa nousi. Sehän nyt on vaikea sanoa, kun se on alkanut rullata oikeastaan vasta nyt, että me saadaan tässä ajan kanssa tietää. Ja voi helposti myös käydä niin, että jos vaikuttaa siltä, että jotkut asiat on, jotkut elimet on turhia, mikä todennäköisesti ei ole totta, niin sitten ne poistuisi. Mutta ei se ainakaan kovin merkittävä se hallintokulujen niin kuin väheneminen ollut ainakaan niin kuin rahassa, vaikka sitten se johto on keskitetympää. Just näin. Ja silloin sitä pitää työstää eteenpäin edelleen, että välillä se sellainen niin kuin hallinto on hallinnon vuoksi, joka on paikoin saattanut vuosien saatossa vaan niin kuin jotenkin tapahtua ja ei ole niin kuin pysähdytty katsomaan, että mikä toiminto palvelee parhaalla tavalla tätä itse työtä, niin siinä on tekemistä todella paljon. Joo, ja puhuessa monen poliitikon kanssa ollaan niin kuin aina oikeastaan törmätään siihen, että instituutiot toimii vähän hassusti ja epäloogisesti ja yleensä päätyy sitä ajan kanssa pyrkimään enemmänkin siihen, että pysyy itse olemassa kuin sitten toimimaan jonkun yhteisen hyvän puolesta, joka sitten olisi heidän omaa intressiä vastaan, kun se oma intressi onkin se, että jatketaan tätä samaa toimintaa, mitä ollaan aikaisemminkin tehty, mikä sitten vaatii tältä talolta, niin kuin olet monta kertaa sanonut, niin vähän semmoista kovaa kättäkin siihen. Yksi sellainen, mikä tässä, kun suomalaiset helposti ajattelee, että ei tietenkään lisää veroja mihinkään, että meillä on jo verotus tietyllä tasolla ja siitä voi olla eri mieltä, millä tasolla se eri ihmisten mielestä on, mutta tässä yhteydessä, kun tehtiin näitä hyvinvointialueita, niin puhuttiin, ja itse asiassa viime hallituksen piti ohjelmansa mukaan toteuttaa tällainen maakuntavero, eli että se alue, joka vastaa niistä palveluista, niin saisi kerätä alueeltaan sen könttäsumman. Sitten näkisi, tässä on tämä rahasumma, mitä meillä on käytettävissä, nyt me voidaan käyttää sitä tänne. Silloin tuli suora insentiivi miettiä, mitä mikäkin maksaa, mihin meillä on varaa. Nyt ei ole enää tällaista insentiiviä, tällaista veroa ei ikinä tullut, koska moni puolue on silleen, että ei lisää veroja. No meillä oli vielä ajatuksena, että jos kokonaisveroaste pysyisi mahdollisimman samana, mutta et niin kuin vaan tämä tapa heille kerätä mahdollistettaisiin. Tämä on itse asiassa ekonomistien suosittelema malli, mutta
tässä taas kerran ei ole ehkä tutkijoiden viestiä ihan helppo jalkauttaa sinne ihmisten arkeen, että lisää veroja on hyvä asia sinulle. Niin en tiedä, palataanko siihen keskusteluun enää uudestaan, mutta ehkä se voisi tietyllä tavalla myös helpottaa sitä tiettyä kustannusten karsimista. Että sulle ei olisi aina mahdollisuus sit vaan niin myös sanoa, että valtiovarainministeriö, hei, antakaa meille lisää, meidän rahat on loppu. Jep, jep. Ja tuohon ehkä päälle myöskin se, että vaikka se olisi niin kuin valtiolle veroneutraali asia, niin se ei välttämättä ole jollekin yksittäiselle kansalaiselle, niin koska riippuu siitä, mitä, niin, mitä tekee ja mistä niin tulee, mitä veroja maksaa. Mut, joo, me ollaan ehkä aika paljon käyty läpi sellaisia asioita, mitkä menee huonosti ja missä joitain ihmisiä ehkä niin kuin oikeutusti huolettaa myöskin tämä uusi hallitus ja ne hallitusohjelma. Mitä sä sanoisit, jos me yritetään loppuun päin kääntyä johonkin vähän positiivisempaan valoon, mitkä asiat meillä Suomessa nyt menee hyvin? Mistä meidän sieltä sulla on ylpeitä? No varmaan koronakriisi aikana nähtiin se, että suomalainen yhteiskunta on kaikista vahvimmillaan silloin, kun me luotetaan toinen toisiimme ja kun me luotetaan viranomaisiin. Ja itse asiassa tutkijat on, muun muassa entinen tutkijakollega Antti Kouvo, on väitöskirjassaan tutkinut yleistynyttä luottamusta ja sitä, että miten ihmiset luottaa toinen toisiinsa ja sitten myös mikä yhteys silloin, että miten luotetaan instituutioihin. Ja silloin, jos me luotetaan instituutioihin, esimerkkinä nyt vaikka poliitikkoihin tai Kelaan tai varhaiskasvatuksen tai koulutusjärjestelmä vaikka. Jos ihminen kokee, että mä saan näistä jotain sellaista, mikä on mulle hyväksi, niin ihmisten luottamus myös muihin vieraisiin ihmisiin voi olla korkeampi. Ja sillä on tosi suuri merkitys. Itse se on ollut yksi niin kuin hyvinvointivaltio varmaan suurimpien onnistumisten joukossa, että me ollaan luotu yhteiskunta, jossa uskotaan toinen toisiimme ja luotetaan toinen toisiimme. Ja silloinhan sitten, kun yhdessä mentiin sinne koronasyvyyteen, ei tiedetty, meillä ei ollut tutkimustietoa vertailukohtaa maailmasta. Kaikki maailman maat joutui miettimään tyhjästä sen, että mitä nyt tehdään. Niin siinä hetkessä suomalaiset tuli jotenkin tosi vahvasti yhteen. Ja oltiin silleen, että okei, tehdään tämä homma yhdessä. Pystytään noudattaa tiettyjä ohjeita ja pystytään ottaa rokotteita. Tai vaikka sitten NATO-prosessiyhteydessä, niin suomalaiset tuli todella nopeasti, todella yhteen. Enkä mä ajattele, niin kuin, että millään Gallup-politiikalla pitäisi ratkoa tällaisia asioita, mutta musta sillä oli tosi paljon merkitystä sille meidän päätöksenteolle tässä talossa ja hallituksessa, että miten se kansalaisten mielipide kehittyi niinä niin kuin Venäjän hyökkäyssodan ensi päivinä ja ihan viikkoina jopa. Ja se niin kuin NATO-positiivisuushan oli alkanut tulla sieltä jo niin kuin viimeisten kuukausien aikana. Kyllähän Venäjän hyökkäyksestä oli siis jo enteitä pidemmän aikaa ennen, ja totta kai me voidaan sanoa, että vuonna 2014 ja jo ennen sitä, kun Krimillä alkoi tapahtua, niin on tapahtunut paljonkin ja me ollaan oltu vaan sinisilmäisiä niin kuin koko läntisenä maailmana ja Eurooppana Venäjän edessä. Mutta se luottamus yhtenä isona ja kyllähän totta kai, siis Suomi on edelleen maailman mittakaavassa yksi maailman onnistuneimpia valtioita, yksi maailman vähiten korruptoituneista valtioista. Meillä on vaikka median vapaus, sananvapaus todella korkealla tasolla. Meidän palvelut ja sosiaaliturvaetuudet, monet muut on suhteessa moniin muihin maihin tosi paljon paremmat. Totta kai niitä pitää myös aina sit verrata siihen yhteiskuntaan, jossa niitä palveluita käytetään ja niin kuin näin. Ja ihmisryhmät tekee vertailuja toistensa välillä ja sosiologiassa puhutaan tällaisesta statusahdistuksesta ja voi olla, että tulee sellainen, jos kokee, että oma positio ei, oma paikka yhteiskunnassa ei ikinä pääse muuttumaan, kun muut meneekin eteenpäin näin. Mutta tosi monella mittarilla Suomi on onnistunut. Ja silloin mä nimenomaan pitäisin kiinni niistä meidän vahvuuksista, vaikkapa hyvä koulutusjärjestelmä, jossa vaikkapa medialukutaitoa koulutetaan, ihmisiä koulutetaan sitä vastaan, että disinformaatio ei pääse vaikuttamaan meihin niin vahvasti, että se vaikka rapauttaisi tätä meidän yleistynyttä hyvää luottamusta, niin kaikkea tätä me tullaan jatkossakin tarvitsemaan. Ja kyllä mä sanon, että niin kuin ihan ei tarvitse lähteä kauhean kauas edes Suomesta, kun nähdään, että vaikkapa ympäristöpuolella vaikkapa se, miten meidän vesijärjestelmä toimii, siis ne konkreettisia asioita kuin niinku veden puhdistaminen ja muut, me on onnistuttu niinku tekemään hyvin, mutta sen takia meitä myös arvostetaan maailmalla ja sitä osaamista halutaan meiltä myös muualle.
puhutaan tällaista vesidiplomatiasta jopa ja puhutaan, niin kuin, että vedestä tulee tulevaisuudessa yksi iso poliittinen kysymys, koska on maailman maita, joissa puhdas vesi ei ole enää mikä itsestäänselvyys. Ja Suomesta tullaan ottaa esimerkkiä kaikissa tällaisissa kysymyksissä. Mm. Jep. Aika tyhjentävä. Jep. Meillä alkaa, tässä tulee miljoona juttua, mihin haluais kysyä ja mistä puhua, mutta ehkä vikana juttuna, niin meillä oikeastaan aina niin kysytään vierailta, ehkä myöskin itsekkäästi, että onko heillä suosituksia, saa olla oikeastaan mistä vaan, mutta ehkä tässä kohtaa erityisesti näistä teemoista, mitä ollaan käyty läpi, niin kirjoja, elokuvia, YouTube-videoita, podcasteja, sen sellaista. Tuleeko mitään mieleen? Joo, no siis en suosittele YouTube-videoita enkä somen käyttöä. Jos somesta voisi lähteä enemmän pois, niin mä lähtisin. Työn takia mun on pakko olla siellä, mutta mä ajattelen, että se viesti, mikä tutkijoilta tulee myös tässä, että nuorten somen käyttö on mennyt niin kuin liian pitkälle, niin se voi olla tosi iso, niin kuin vaikka uhkaa meidän mielenterveyttä niin kuin kansakuntana myös tulevaisuudessa. Niin jos kirjan voi ottaa käteen tai jos sitä voi kuunnella, niin se on tosi hyvä juttu ja hetkeksi laittaa kaikki somevehkeet muuten pois. Viime aikoina, mitä on ollut hyviä lukukokemuksia, tästä on joku aika jo, mutta sellainen kuin Suvi Vaaralan West End-niminen kirja, romaani, fiktiivinen, mutta varmasti perustui monin tavoin ehkä myös aitoin eletty elämään 90-luvun lamasta. Mä oon syntynyt itse vuonna 85 ja mä oon elänyt niin kuin lapsuudessa sitä 90-luvun laman aikaa ja mun poliittisessa työssä on nyt jo tullut vastaan paitsi 2008 finanssikriisi, mitä se tarkoitti sitten niin kuin nuorille siinä hetkessä, toisaalta sitten sitä ennen se ysärin lama ja nyt sitten taas kaikki tämä, mitä tapahtuu, niin meillä on sellaisia itse asiassa sukupolvia, jotka elää niin kuin kolmatta kertaa jo lama-aikaa hyvin nuoresta iästään huolimatta, mitä tämä tarkoittaa meidän tuleville sukupolville. Mutta siinä se oli musta tosi niin kuin raadollinenkin kuvaus siitä ajasta ja mua kiinnostaa tosi paljon se, että mitä silloin ysärinä tehtiin sellaista, mitä nyt voidaan estää. Meidän ei ole pakko tehdä samalla tavalla niitä virheitä, mitä silloin tehtiin. No sitten Ikigai. Mä en tiedä, oletteko kuullut tästä, mutta suosittelen, se on aika helppolukuinen, lyhyt. Siinä on pari tutkijaa, jotka lähti selvittämään pitkän iän salaisuutta ja ne päätyi muun muassa löytämään tällaisista saariyhteiskunnista tai yhteisöistä porukkaa, jossa eletään tosi pitkään ja eletään tosi lähellä luontoa ja on omat puutarhat ja syödään terveellisesti. Ja sitten mä luin sitä kirjaa ja olin silleen, että ei vitsi, että kuulostaa ihanalta elämältä ja mun elämä on kaikkea muuta kuin tätä. Että mä tuun varmaan elää tosi lyhyen elämän, mutta niin kuin, ja just somen käytön määrästä ja muusta. Mutta se on siis hauska, siinä tämä ikigai-ajattelu on lähtenyt viime vuosina enemmänkin, siitä on puhuttu, että jos yhdistyy 4 asiaa, se, että mitä me ajatellaan, että maailma tarvitsee, mitä me ajatellaan, että minä itse rakastan tehdä, missä mä ehkä on hyvää ja toisaalta mistä mulle voisi myös maksaa palkkaa, mitä mä teen. Tästä kaikesta syntyy ikigai ja sitten voi kysyä, että onko elämän tarkoitus tavoitella ikigaita, sitä voi jokainen pohtia. No sitten on ollut tosi hyviä lukukokemuksia viime aikoina. Esimerkiksi Jenni Haukion muistelmat, se ehkä niin kuin yllätti, mutta siinä mielessä musta oli tietysti, kun on tehnyt myös tasavallan presidentin kanssa töitä, vaikkapa TP-UTVassa ja muuten, niin sitten ylipäätään se, että hän kertoo tosi paljon siitä instituutiosta, millaista on olla niin kuin presidentti-instituution vierellä myös itse instituutiona ja toimii. Ja mäkin niin kuin, me ollaan kansanedustajina instituutioita, ministerinä saat instituutio, että kyllä sisäministeriä niin kuin poliisi suojaa jokaisessa hetkessä, mutta sitten siinä hetkenä, kun sä et ole enää nuijan napautuksella sisäministeri, niin poliisi ei ole siinä. Eli niin kuin, että miten... Hän on myös elänyt sitä elämää niin kuin vuosia ja pyrkinyt kunnioittamaan sitä instituutiota tosi vahvalla tavalla. Ja musta siinä on, se oli tosi mielenkiintoista lukea monin tavoin. Ja myös Suomen historiaa, kulttuuriperintöä, kaikkea tällaisia sivuttiin paljon ja kirjallisuutta. Ja näin. Juha Itkosta on lukenut Ihmettä kaikki, oli tosi hyvä. Ja ehkä sitten vielä toi... Juha Kauppisen heräämisiä. Kun me pyörittiin tämän niin kuin luonnon itseisarvoteeman ympärillä, niin musta heräämisiä kirja oli loistava lukukokemus siitä, että vaikkei
itse ihminen ajattelisi itsestään, että olen luonnonsuojelija. Että Juha Kauppinen on ihminen, joka on silleen kuitenkin halunnut perustaa Evolle tiedekansallispuistoja, on niin kuin minun mittakaavassa, niin kuin mun silmissä hän on luonnonsuojelija, jotenkin jopa arkkityyppi. Niin hän on itse sitä mieltä, että hän ei ole pitänyt itseään luonnonsuojelijana. Hän kertoo sitä tarinaa, että miten hän heräsi siihen ja että miten voi olla luonnonsuojelija niin monella eri tavalla ja miten se on kaikki merkityksellistä, kun sä haluat pitää tästä pallosta huolta. Niin tässä nyt joitain. Aika loistavat. Ja sai semmoiset alustukset, että pitää varmaan kaikki ottaa lukuun, vaikka heräämiseen mulla. Luulen, että mulla on saattu antaa lahjaksi. Mutta joo, me päästään sut seuraaviin haasteisiin. Ja joo, oliko sulla vielä joku loppukaneetti? Meillä on semmoinen itsekäs suositus myös. Yksi loppukaneetti. Okei, okay. No tässä on loppukaneetin. Sitten tuosta tulee loppukaneetti sen jälkeen. Puhuttiin sitten kodittomuusteemasta, me tehtiin tätä katuelle koti sinne Haseätien kampikseen. Tehtiin 3 kappaletta tämmöisiä katuelle koti-keskusteluja, jossa yhdessä oli nuori koditon, tai niin kuin nuori, joka oli joutunut elämässään kodittomaksi ja kertoi siitä, miten se tapahtui, miksi se tapahtui, millaista se oli ja miten sitten pääsi takaisin kiinni niin kuin asuntoon ja elämään. Toinen oli tämmöisen niin kuin nuoren pojan, no nyt 30-vuotiaan, joka alkoi käyttää päihteitä, äiti. Ja 3. jakso oli 2 tämmöistä vanhempaa, joiden poika oli alkanut käyttää alkoholia ja muita päihteitä ja sitten kuollut myöhemmin. Niin tollaiset katuelle koti podcast-keskustelut, mä muistan, ne oli aika rankkaa settiä olla siellä äänittämässä niitä. Me ei olla siihen haastattelijoina, vaan siinä on suomalaisia toimittajia ja radiojuontoja haastattelemassa. Ja ne on tanoin, jos haluaa tuosta aiheesta saada ehkä enemmän semmoista, tästä hyvin voi puhua kaikista leikkauksista ja luvuista ja tämmöisistä, mutta jos haluaa saada sitä ehkä niin kuin ruohonjuuri, en mä tiedä, onko se ruohonjuuritaso vaan semmoista niin kuin ihmisellistä ymmärrystä siitä, että mikä se ongelma on ja miten se näkyy oikeiden ihmisten oikeassa elämässä, niin suosittelen noita aika lämpimästi. Kyllä, ja Sininauha-säätiön niin kuin kanssa työn tekemisestä ollaan saatu aika sama kuva kuin mitä itsekin tässä aikaisemmin kuvasit, mutta mä halusin puolustaa YouTube-videoita. YouTube on ihan täynnä todella korkealaatuista opettavaa sisältöä, joka ei ole mitään lyhyttä keskittymisen tappavaa, vaan pitkä videoesseitä ja tiedemiehiä tekemässä, esittelemässä niiden tutkimusta ja muuta. Se, mikä on tärkeää, on tehdä oma niin kuin taustatyö sitten sen jälkeen. Ja erityisesti sitten, jos kuulee myöhemmin jotain, joka viittaa eri suuntaan kuin sit, mitä on jossain YouTube-videossa kuullut, niin sitä kannattaa tarkistaa uudestaan. Mutta ainakin mulla on ollut erittäin antoisaa, erityisesti historian osalta, niin käyttää YouTubea tällaisena oppimistyökaluna. Mä yleensä kyllä kans vaan kuuntelen sieltä. Mutta tämä mä haluaisin sanoa, kun sä tosi hyvä, torppasit tosi mun hyvä. YouTube-videot. Ei, mä en halua, en missään tapauksessa vähättele. Enemmän mun niinku kommentti liittyy siihen huoleen, mitä meidän niinku somealustat tällä hetkellä, miten paljon niinku kaistaa nuorilta vie somen käyttäminen ja meiltä aikuisilta, kuinka paljon niitä tunteita sinne lopulta kertyy päivän aikana. Niin ehkä se, niinku, että nyt me ollaan sellaisessa vaiheessa somen kanssa, että se alkaa hallinnoimaan niin paljon meidän elämää, että meidän täytyy varmaan miettiä sitä vähän uudella tavalla. Ja sitähän toki jopa siis niinku EU-tasolla pohditaan, että onko tietyt alustat sitten niinku vaikka EU-alueella kiellettyä jatkossa ja muuta. Jep, mutta, ja kun mitkään näistä alustoista melkein ei ole myöskään EUn sisällä, niin kuin, ei ole eurooppalaisia yrityksiä, paitsi OnlyFans taitaa olla jonkun eurooppalaisen perustajan, mutta sitä ei kyllä se missään yleisessä käytössä oikein kenelläkään, mutta kaikki somet. Kaikki, myöskin YouTube, ne on, tulee muualta. TikTok, mistä ehkä tarvittiin puhua ennen kuin äänityksestä aloitettiin. Mutta. Joo, me ollaan nyt, aletaan hiljaa ajalla. Kuunnelkaa niin. Podcasteja. Joo, podcastit on toinen hyvä. Just näin, hyvä. Kiitos Maria. Kiitos teille. Kiitos.